Tästä rakennuksesta, mä kyllä, no itse asiassa ei tästä rakennuksesta, tästä koulusta, mä kyllä miten urheilulukiosta ihan toinen puolta on. Vuonna 1996 kirjoitin ylioppilaaksi ja lähdin sen jälkeen Utahin yliopistoon, sieltä löytyy VA-tutkinto taloustieteestä, eli alempiarvoinen korkeakoulututkinto, jota on kyllä haaveillut aina silloin tällöin jatkavani kaupiksessa MBA-tasolle. Ja, mutta se on vielä toistaiseksi jäänyt, katsotaan, jos sen aika tulee. Taas korkeakoulupuolella niin on valmennuspuolella kouluttautunut, on niin Suomen rajojen sisällä on tehnyt kaikki, mitä korkeakoululiitto tarjoaa, tai huippukorkeakouluvalmentajan tutkinnon on tehnyt. Ja ensi kerralla tarkoitus aloittaa sitten FIBAn korkeimman tason. Ja se ei ole niinkään se, että on joku diplomi seinällä, niin se on se, niin kuin mua kiinnostaa ollenkaan, vaan siinä on itsensä kehittäminen ja uuden ideoiden saaminen ja niiden peilaaminen siihen, että menneeseen tietoon, niin se on siinä se hienointa, että mulla on niin kuin diplomeja, mulla ei hirveän monta seinällä ole. Kyse on oman kovalevyn täyttämistä, sanotaanko näin. No, se on, että jos nyt pystyttäisiin vaihtaa suomalainen urheilusysteemi, niin kaikki muut päättävät, että kaikkihan tapahtuisi koulussa. Että koulussa olisi joukkoja ja yliopistossa olisi joukkoja, niin silloin homma olisi helppoa. Että siellä samalla kun siellä lukiossa harjoitus koulupäivän jälkeen, niin kaikki me ehti harjoituksiin ja kaikki ehti käydä koulua, että samaan yliopistotasolla. Että meillä oli joulua, sitten oli aina harjoitus kello 12.30-3.30, niin silloin se oli koulussa aikaisin aamusta siihen puolen päivään asti. Ja sitten mahdollisesti kävi iltatunteja. Sitten taas joulusta eteenpäin meillä oli aina kello 3.30-6.30, niin silloin se ehdittää olla pitkän aamupäivän ja alkuiltapäivän koulussa. Että minimimäärä, mikä sulla pitää olla tunteja, on 12 viikkotuntia. Tämä on ihan ei ainoastaan NCAA, eli Amerikan yliopiston urheilukattojärjestö, vaan tämä on ihan akateemisesti ihan kaikki opiskelijat pitää olla 12 tuntia viikossa, että saat olla täyspäiväinen, jotta saa saat opiskelijan. Mulla oli, ei mun 12 ikinä ollut, mulla oli enemmän ja varmaan pieni määrä oli varmaan ehkä 4-15, että viimeisenä vuonna mulla taisi olla 18 ja 21, että mä sain sen lopun vedettyä, mutta siinä tuli muutama internetkurssi, mutta sitten oli myös tällainen kerran viikossa oli just taloustieteen aika vaativa kurssi, mikä alkoi aina puoli seitsemältä illalla ja puoli 7-9 tai 6-9 jotain vastaavaa. Se oli kerran viikossa, se oli just siinä päivänä, kun mä tiedän, että meillä ei ottelua. Niin kyllä sitten, kun sä olet ekan aamupäivän koulussa, sitten vetän 3 tuntia harjoitusta, sitten mä istun siihen luentosaliin 3 tunniksi, niin jotain siihen 8 tunniksi, niin se on suht vaativaa, mutta se on, kyllä se on hienosti siellä tehty. Että kyllä sä koulussa et käytä siellä urheilijalla käytössä kaikki tuutorit, kaikki mahdollinen tekniikka, mitä on mahdollista, kaikki maksataan sulle. Niin kyllä siellä on niin samalla, kun siellä on mahdollinen niin olla kehittymättä pelaajana, saada lisää lihasmassaa, niin siellä on myös mahdoton, jos sä oikeasti niin pidät silmässä korvassa auki, niin olla pärjäämättä jollain tasolla koulussa. Että kyllä sut viedään siellä melkein sananmukaisesti kädestä pitäen tunnille. Sitten oli vaan käytössä yksi asia, mitä haluaisi, tai teki. Se oli korkeakoulun työ, niin se oli totta kai prioriteetti. Ja vaimolle kiitos ja lapsille kiittää, kun niillä oli valinnanvaraa. Niin perheen ryhmä meni sen mukaan. Ja tietysti perhe oli mukana ulkomailla ja näin poispäin. Että aika yksipoikkoisia on niin ammattiurheilijan päivät sinänsä, että sulla on harjoitukset tai kahdet ja sä syöt ja sitten jos on energiaa tai muuta, on hyvä leffa tullut, sitten voidaan katsoa leffoa. Mutta kyllä se aika niinku, se on aika päivästä toiseen saman toistamista ja sitten sinne pitää etsiä niitä, että sitten sun pitää vähän kiksiä siitä, että sä teet hyvää ruokaa itsellesi tai seuraa jotain sarjaa viikoittain tai jotain muuta, että ei mulla ei ole ikinä ollut ajankäyttö ongelmaa, että ja mä oon aika ylpeä siitä, että mä oon koko mun aikuisuralla, lähdetään ihan siitä päivästä lähtien, kun mä lähdin täältä yliopistoon, niin mä oon kerran myöhästynyt harjoituksesta ja sekin
johtuu Mossolan ruuhkasta. Normaalisti kuljetun matka kesti tunti puolitoista. Niin, se on sellainen asia, ja sen takia mä pystyn yksi vaatimaan meidät, että teidän pitää olla ajoissa. Mulla ei ole ikinä ollut mistään muusta kysymys. Mulla ei ole ikinä ollut sellaista selitystä, että mä myöhästyn bussista tai bussi jää välistä. Sitten sä lähdet aina sillä sitä edellisellä bussilla, että jos se jää välistä, niin kaksi bussia ei jää peräkkäin välistä.